Hyvät naiset ja miehet, Pohjois-Karjalan ammattiyhdistys Lieksassa on tämän lukuvuoden aikana tehty kovasti töitä työturvallisuuden ja terveyden kehittämiseksi. Tämä aiheteema on ollut meidän pääkehittämiskohteemme oppilaitoksessa ja lainsäädösten ja asetusten muutosten seurauksena oppilaitoksemme henkilökunta ja tietenkin myös opiskelijat ovat tehneet kovasti töitä turvallisuusasioiden kehittämiseksi oppilaitoksessa. Sen vuoksi haluamme kuvata hiukan tätä prosessia ja sitä, mitä tällaisen kehittämisprosessin seurauksena sitten on tapahtunut. Ja tämän kuvauksen tekee oppilaitoksen henkilökunnan näytelmäkerho. Olkaa hyvä. Ui, kello on jo noin paljon. Tästä pitää lähteä. Minä oon kokkiope. Ja kun minä menen tuonne luokkaan, niin miehensä unohtuu kokkihousui, kokkitakki, kokkihattui, kokkimyssyi, työkenki, eikä kumikenki. Miehensä unohtuu, missä mun kaikki ne onkaan. Venulihanskoi, nitriilihanskoi, puuvillahanskoi ja kumihanskoi, oi, eikä viitosuojahanskoi. Miehensä unohtuu poimia lattialta tippuneita tomaatinkuoria, perunankuoria, sipulinkuoria, lattui, munakoisoi, kesäkorpitsoi eikä talvikurmitsoi. Miehensä myöskään unohtuu omaa luokkoa. Mitäs mulla tänä oli? Joo! Tuntimerkintöi, tuntipäiväkirjoi. Hopsi, opsi eikä popsi. Miehensä unohtuu, että meidän pitää tehdä laktoositon, munaton, maijoton, gluteeniton, sipuliton, lihaton ja maksuton. Miehensä unohtuu mitata lämpöi. Valomista ruuasta, kylmästä ruuasta, linjasta ruuasta, pakasten ruuasta, enkä itsestäni. Miehensä unohtuu punnata valmistusjätettä, lautasjätettä, biojätettä ja linjastojätettä, varastojätettä eikä ydinjätettä. Joo. Hei, onks uuni päällä? Meidän pitää ruokkoakin tehdä. Pienennä korvassuojaimet meidän unohtuu spisket. Jaha, ruvetaanhan siirtoon. Me en saa siirtää tätä, eikä katsoa tätä. Ai minä en saa tällä pyyhkeellä pyyhkiä tätä, vaan minun pitää pyyhkiä tällä pyyhkeellä. Hei, täällähän on arkaluonteista materiaalia pöydällä. Pane silmät kiinni ja saateta äkkiä opiskelijahuoltopaikalle. Heillä on arkaluontoisten asioiden käsittelyoikeus. Apua! Tulkaa äkkiä tänne! Täällä on tapahtunut tietoturvarike NRKV 678. Siis mitä? Täällä pöydällä on opiskelijan tieto päänymärys, kenkänumero, kokkihattua ja työkenkiä varten tämän selvästi tietoturvarike
Eikä ryhmän ohjaaja edes saa käsitellä arkaluonteista tietoa. Arkaluonteisten tietojen käsittelyoikeus on vain opiskeluhuoltohenkilöstöllä ja turvallisuuspäälliköllä. Eikä me saa puhua niistä, ei huoltajan, ei ryhmäohjaajan, me ei saa puhua niistä postinkantaja, ei kaupan kassan, ei kiinteistöhuollon. Me ei saada lisätä arkaluonteista tietoa e-hopsiin, hoiksi, hopsin ohjauskeskusteluihin eikä tukivälilehdelle. Opiskelijan suostumus on pyydettävä monialaisen opiskeluhuoltoasiantuntijan ryhmään ja arkaluonteiset tiedot on kirjattava opiskelijahuoltoryhmän monialaisen asiantuntijaryhmän luistioon. No niin, vien pois. Äkkiä. Minä on AT-opettaja. Minun pitää opettaa merkonomeja, lähihoitajia, kokkeja, autoasentajia, sähköasentajia, prosessihoitajia, talon rakentajia. Mie vaihdan paikkaa koko ajan ja mie en saa myöhästyä. Nyt me lähden tekniikkaan. Terve Ari! Terve. Sinä tarvitset täällä sähkömiestä. Minkälaisia töitä meillä olisi tekemään? Joo, nämä sähköjohdot täytyy tehdä jännitteettömäksi ja asentaa tilalle uudet. Minä otin Arto apuasentajan mukaan. Sähköasentajaksi valmistunut ei saa tehdä töitä itsenäisesti ennen kuin vuosi perehdyttävää työtä. Tärkeintä on muistaa todeta jännitteettömyys. Eikö minä sanonut, että se automaattinen kuorita, jos saa sähköiskun? No nyt vähän tuntuu jo siltä! Joo, asennustöitä ei saa tehdä tikapuilta, vaan täytyy rakentaa telinetorni tähän. Kuka nämä työt sitten voi tehdä? Ei voi tehdä mitään. Voi, kiire. Me ollaan täällä sitten opettaja, mun pitää opettaa merkonomeja, lähihoitajia, kokkeja, autoasentajia, sähköasentajia, prosessin hoitajia, talonrakentajia ja ties ketään muita. Ja ihan kauhean kiireen nyt pitää ehtiä palveluihin. Herranen aika sentään. Nythän näihin tuli bakteeria näihin leikaloihin. Eihän näitä voi nyt lapsille antaa. Nyt täytyy kyllä desinfioida. Mie saa kompastua noihin leikoihin. Minunkin muistaa ottaa piikit pois. Ja sitten minun pitää muistaa kävellä terveellä ohi. No voi hyvä, niin sieltä olisi Kaisa-pulloa. Ei jumala mikään. Ensi täällä en enää saa piikkitorveja käyttöön. Pitää olla turvakengät ja kaikki muutkin turvavarustukset. Mitenkä pitää olla varovainen? Minnekäs se Harri meni? Mihinkähän se nuomeen luotis? Herran jumala. Päivää turvallisuuspäällikkö. Päivää. Tässä olisi työterveys- ja turvallisuuskatsomuksen muistio. Hyvältä näyttää. Henkilökunta on sisäistänyt, miten tärkeää meillä on huolehtia oppilaitoksen turvallisuudesta. Kyllä meille sertifikaatti tulee. Jaha, katsotaanpas mitä tässä sanotaan. Jaha, ei saa tehdä sitä, ei saa tehdä tätä, eikä saa tehdä tuota. Eli ei saa oikeastaan tehdä paljon mitään. No, mutta onneksi minä olen oppilaitoksen rehtori, niin minä saa tehdä mitä huvittaa. Ari Kaimisen idea keksi, mitä saada turvalliseksi. Koko koulu toiminta meillä, silloin oltais oikeella teillä. Ja ei siitä innostu jälleen, mehän voitais sanoa tälleen. Uusi servi kouluun tähän, piristäisen arkea
ryteillä